veri se pakastinki. Tule mukaan iloiseen seuraan ja siirry MTV3 tekstikanavan sivulle 898. Avaa sivu ja ole mukana. Joo, istu alas siihen. Kive on, mutta ei timanttia. Mites, mikäs täällä on? Sonera. Sä olet lähtenyt alaspäin. Voi hindeli, hindeli, hindeli sentään. Tässähän pitäisi ottaa... Ops, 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 sori. Luulisi olevan varaa harita hampaat tällä kaverilla, mutta ei. Ei näy olevan mielenkiintoa semmosiin hommiin. Mitäs näitä muita oli? Intervan. Ja kyllä mä myin sen Soneran ihan omin päin nyt. Kyllä. 40% siitä tulee tiliä ja UPM. Se kuvasto pitää hoitaakin saman tein. Löydät mitä etsit. www.autotalli.com. Nyt on Jysk vuodenvarastossa aivan mielettömiä aletarjouksia. Esimerkiksi aurinkovuode tukevalla rakenteella vain 275 markkaa. Tai tukevalaatuinen suuri päivänvarjo vain 174 markkaa. Ja meillä on myös paljon muita mielettömiä tarjouksia. Nähdään Jysk vuodenvarastossa. Nyt tämä upo kaikille herkkusuille. Hiljainen, hyvin varusteltu jääkaappi ja tasaisen kylmyyden takaava pakastin osa. Ja Bosch kaappipakastimella huitaiset varmaan talteen 12 kiloa vuorokaudessa. Ota kantaa eri tapahtumiin, musiikkiin ja TV-ohjelmiin. Tai lähetä vaikkapa fanipostia. Chattaile MTV3 tekstikanavan sivulla 899. Ja terveisesi ovat perillä. Avaa sivu ja olet mukana. Nyt Prismasta. Voi sillit, isot purkit, 14,90. Suomalainen sipulinippu, 3,90. Sekä Kassler Chicagon grillileike, 29,90. Bonus antaa enemmän. Prisma. Sinäkin K-rautaan. Steel iskuporakone nyt vain 199. Ives, ecce novitas, que imperium totum sitit. Sucus classicus in capsula, que sinuto ge capitur, o prudentiam, o sublimitatem. Sotkassa on kuuma kesä. Kun Gardemeister ajaa 1100, on työtuolin oltava vimpa päällä. Asennon pitää passata joka meno. Ja jousituksen. Tämä Gardemeister-tuolin saa vain Sotkasta. Täällä 300. Iloa kesään, Sotkasta! Keskittyminen. Minulla ei ole varaa virheisiin. Tarkkuus. En jätä koskaan mitään sattuman varaan. Tehokkuus. Vaadin parasta teknologiaa. Tätä tarjoaa L'Orealin kehittämä uusi Elvital Multivitamin Shampoo. L'Oreal laboratoriot ovat ensimmäistä kertaa lisänneet näin monta vitamiinia shampooseen. Vahvemmille, kiiltävämmille, helpommin kammattaville hiuksille. Joka päivä hiukseni saavat uutta energiaa. Uusi L'Oreal Elvital Multivitamin Shampoo. L'Oreal, koska olen sen arvoinen. Lumilabio. Topataki. Suksivoide. V6, uusi aktiivinen Projet, takaa 100% raikkaan hengityksen. V6 Projet tekee ero. Huolimatta siitä, kuka. Ota kantaa ajankohtaisiin tapahtumiin, urheiluun ja TV-ohjelmiin, tai lähetä vaikkapa fanipostia. Siirry MTV3 tekstikanavan sivulle 291 ja lähetä terveisesi perille. Avaa sivu ja olet mukana. Ah.
sinulla on asiaa. Tele Saimaa. Vihdoinkin videolla. South Park-elokuva. Nopeimmille myös avainhihna. Kellogg Special K. Pidä huolta itsestäsi. Kellogg. Kaikki alkaa aamiaisesta. Tule mukaan iloiseen seuraan ja siirry MTV3-tekstikanavan sivulle 898. Avaa sivu ja ole mukana. Mikään maailmassa ei kimaltele niin kuin timantti. Harmillista, ettei edes lasi. Nyt Finis esittelee uuden Duo Action konetiskigeelin. Helppo annostella, uskomaton vaikutus. Finis Gelin ainutlaatuinen pesuvoima toimii heti. Sen kiiltorakeet saavat astiasi kimaltamaan melkein kuin timantit. Uusi Finis Duo Action Gel. Ylivoimainen konetiskiaine. Nyt Prismasta. Hartwallin 1,5 litran Pepsi 2-pack 17,90. Huittisten keittokinkku 14,90. Sekä lähileipomon tosirukiinen 4 kappaletta kympillä. Bonus antaa enemmän. Prisma. Pakastin. Erityisen tyylikäs pari. Kannamme kylmälaitteet kotiisi ja pistämme töpselin seinään. Se on niin helppoa. Teknisillä, totta kai. Voita lisää lomaa tai riippu keinu. Nesse tuli! Maailman mahtavin tähtipaketti! Suosikki kultaturvaa! Osta heti! Now let's go to the beach for our live weather report. Well, it's bad news. Heavy rain. Just listen to this. Take my advice. Stay at home. Nyt Prismasta Sella toilet ja talouspaperit yhteishintaan 79 markkaa. Omo Color tabletit 19,80 sekä San konetiski tabletit 24,90. Bonus antaa enemmän. Prisma. Faceboom. Jokaisen bassoriggarin oma CD. 18 ekstra muhkeaa bassoraitaa Jenkeistä ja Euroopasta. Mukana 3 testiraitaa. Ja megamatalat bassotaajuudet. Testaa heti. Faceboom. Suurella sydämellä. City Market. Perheiden puolesta. Thank you.
löydät mitä etsit. www.autotalli.com. Kaikki kouluun. Tytöille ja pojille kolitspuseroita. Prosek-verryttelyhousuja, useita värejä. City Market, perheiden puolesta.